Hyvää iltaa vaan kaikille. Joo, sehän on se aika, kun minä toivotan kaikille hyvää yötä. Ja huomenna vois käydä tuolla illalla tuolla palolaitoksella dyykkäämässä. Jos sieltä löytyisi jotain. Mutta tuskin löytyy. Sillä periaatteella lähin. Tai ei sitä koskaan tiedä. Joo, äsken kävin kuvaamassa kuuta. Kuu mennytti tuolla kylällä, tai tuossa nurkan takana, niin otin kuvaan. Kotisivulla oli näkyy, eli www.japenwar.suntu.com. Mitäkäs mä oon tänään tehnyt? Mä kävin kaupassa. Kävin äitin luona, läksin nurmikot sieltä, tai nurmikon, ja sitten äitin naapurilta, kaverilta nurmikoja. Sitten kävin kavereitten luona ja yläasteen purkutyötä kävin katsomassa. Näin ikään. Ja tilasin psykiatrisille sairaanhoitajille ajan. Vähän keskustellaan asioita ja sitten on 13. päivä on sellainen piikki annetaan mulle. Se annetaan aina kuukkoiden päälle. Apaati vain, vai mikä se oli. Kuitenkin sinne päin. Huomenna olisi tulee seurakotatalolla ruokailu. Lämmin ruoka. Jos herra, niin pitää käydä siellä ja näin ikään. Mutta minä toivotan kaikille oikein mukavaa tai levollista yötä. Ja palataan huomenna asialle taas. Moikka!